täällä Black Opsia pelaamassa. Mä sit kuvaan, et mun koulukaveri pelaa. Tää on sit tietokoneella, me pelataan tätä. Se on feikki. Niin, tää on demo, tai niin, tää on yksi demoversio. Toivottavasti me ei jaksettu tehdä sitä punnerushaastetta ja toivottavasti tää kelpaa teille. Varo! Tapanne. Hyvä. UAV, hyvä. Tapa. Ei, sä kuolit. Hei, vastaa näihin mun kyssäihin koko ajan. Ai mitä? Kun mä sanoin, että sä kuolit, miksi sä voi vastata? Tapa se. No, Ei, sä kuolit. No, en mä jaksa nyt vastata, kun täytyy pelata tiukasti. Ok. Mä voisin. Mä vastata, jos Mä selostan. Ei, sä kuolit. niin kun mä oon niin paska tässä. Mä pelaan jo tai 5 kertaa. Kaverilla. Tapa se. Yes. Onko se kuolemaisilla? Häh? Onko se kuolemaisilla? Onko se... Tapa se. Ota se kiinni. Heitä vaikka flashejäsi. Oi! Aika hieno. Teitkö vikan tapa? Aloitetaan. Yes, tein. Sä teit vikan tapa. Yes.